tehdään tästä moottorista monta palikkaa. Et sä voi alkaa oikealla vasaralla. No muuten kun oli se imusarja maahan. Onneksi muuten katsottiin sen verran, että se on lohkos kiinni se nosti. Tässä käy vielä semmonen juttu, että tää pökkää tohon tuo. Ei niin ei käy. Ei ku kyllä niin käy. Juu. Juu. Olemme siinä pisteessä, että tehdään tästä moottorista monta palikkaa. Vetoje. Eiku joo, mä olin itse täällä alla. Ei taitu. Taitu, ei siellä ole vähän kinaa. Siitä tehdään monta palikkaa. Tehdään monta palikkaa tästä moottorista. No niin. Mä tuun vähän jäljessä. No. Ei sitä tarvi siihen, vie se heti siitä. Kaikki isot kasatat tohon niin, ja sitten niin. Kaikki pienet tuon. Niin, sillä lailla se voisi melkein. Viedään tää tonne romulle. Moro nyt. Metallikierros. Vittu kun sä et pääse sieltä kuvaan. Mistä? Täällä täytyis tää yks vipu vääntää, että tää kestää ahtoja. Mutta tämähän, tää on ollut todella niin lähellä, ettei tämä on räjähtänyt, kun tämähän täytyisi olla tuolla B:ssä ahdettuna. Aivan. Täytyy muistaa kääntää. Joo. Kyllä yllättävän hienot saa hitsattua moottorin kannakkeista. Kasin avain siihen jouduttiin uhroon. Melkein tekisin sikaliimalla komeimman sauman. Pitävän. Mä kiireessä räiskittun. Onko se? Ei, se on kiinni täällä. Ei kuuliko se? Kovaa saa nypätä. Kymppi. Lenkki. Mähän itse on sen laittanut siis viimeksi kiinni. Mitä mä sulle sanoin? Tää on 13 millin avain välillä. Mutta kato, toi näyttää ihan kympiltä, kun se on oikein D1. Juu, ei siitä. Tossa on kymppi toisessa päässä. No se on kyllä ihan. Sitten meillä on välituntihommia tänään vielä. Jaa. Juu. Käydään Arteen metsästyksessä tuo BMW. Mikä? Mersun takakontissa. Arteen heinäpellossa. Nousi vähän muutakin kuin perunoota. Se oli oikeesti sekin heinäpellossa. Mutta sieltähän ne parhaat vehkeet tulee. Wow! No. Ne muuten se täytyy tuohon varmaan pistää meneen tonne Finiectorille päin. Ehjät, joskin tuo, mitä, nelospytyllä on vähän hietoa joukossa. Kylästä täytyy vähän olla. Ei se nyt viekään tuota se kohdassa. Oi nyt Jeesus! Nytkö? Ja on ollut muuten vähän kiire tätä imusarjaa asentajassa näköjään viimeksi. No. Ei nyt ihan joka reikään oo viittynyt pulttia laittaa. Ihan kui? Tuolta puuttu. En mä tiedä, onko se edes kierteitä. Onko siinä tiskin päällä yksi lapualainen? On siinä se musta kahvaan. Oi, melkein tuo siinä sun kärjestä läpi. Juu, hyvä, sulla on se siinä. Monellako prikalla? Aika monella, kun ei ollut sattumoisin taas niin kuin sopivan kokoista pulttia tuossa noin niin kuin ihan justiin siinä kohtaa, missä satuin seisoon. Eikä rälläkään. Ei ollut kyllä sitäkään. Ei kato, kun siellä on huono kierre sielläkin. Niin piti pistää pitkä pultti. Olisikohan mitä, jos sen laittaisi Timesertin tilalle tai jo? Helikoilista mulla on vain huonoja kokemuksia. Mä en osaa käyttää niitä. Ota aina irti. Oh, mutta tää on kato. Se on liimalla. Ihan itse liimasi. On nyt semmonen karatella. Chuck Norris juoksee. No kun tää on sen jälkeen taas kierrosta ja laippa. No. Mäkin Koskalalle terveisiä, että on innokas oikoon näitä. Se on pistetty sinne liimaten, joo. Ois tää kyllä ilman pulttiakin pysynyt. Mut se on silti kiinni. Se on oikeesti. Ei se nyt näin kiinni voi olla. Onks se nyt varmasti kaikki pultit irti? Antako meillä toi tappi periksi? Ei. Kai.
Ei kun jaa, se vääntyy täältä, joo ei mitään. Painamme ylöspäin välillä, kun moottori kaatuu. Sä teet siitä vinokoneen. Nyt se on hän 50. Voitko sä tehdä asialle äkkiä jotain? Niin. Ei se kyllä tällä. Tota. Lähteeköhän se kaivinkone käyntiin? Niin eikö? Sidotaan toi moottori halliin kiinni ja kaivinkone tohon imuleriaan ja sitten semmonen pieni nyppä. Jaa, mutta... Halli tulee perässä. Eikö? Joku meni ja nyppäsi kaivinkoneesta kahvan poikki, niin se on tosi huono nyt tehdä sillä lailla. Saiskohan täältähän vääntö? Missä se lapualainen on? Muuten väännetään solomuusosari. Ei kun eihän täältä käynyt mitään väännet. Ei sieltä pääse enää sinne, kun se on nykyään suora eikä tämmönen banaani. Pääseepäs, vähän pääsee. Mitä liimaa tämä on? Onko tää sitä vurttin mustaa mäskiä? Ei kun muttorislikoili. Jotain muuten vurttin mustaa mäskiä, mikä me otettiin Mäkikoskalalta silloin kun... Joo, kun sitä on täälläkin ja se on kyllä pitosaa liimaa. Mä itse tykkään siitä. Kattelin kanssa. Millä Jeesus me väännetään siitä pois? Se on kato hyvin tarrannut nyt, kun se on suora. Niin se on... Se on niinku koko matkalta. Niin se on koko matkalta kiinni. Tohon vähän isompi, että runttaa sitä sivuun. Mutta onko siellä, eikö siellä ne ohjurit? Oh. Onko tässä ohjurit? Oh. Tää on halli eläs. Joo, me ollaan siirrytty jo tässä niinku vuosien mittaan aika monta metriä tohon suuntaan. Olisikohan meillä mitään hellyysvasaraa, eli kumilekaa? Oh, siinä on heti se kelta päin. No, muovia. Mä puhuin lekkästä. Vähän hirvittää tämmönen homma. No anna sen olla siinä, jos sen on hyvä olla. No, anna sen soida. Montakin mieli haluaa tässä irti. Tai siis, haluankin. Nappas sieltä sitten se oikee vasara tähän. Et sä voi alkaa oikealla vasaralla. Ei, mutta näin voi. No muuten oli se imusarja maahan sitten. Ei se sieltä ihan niin varmaan lähde. En mä. Sain varpaalla kiinni. Olipa hyvä. Vähän ei kaasulle kauttanut itteensä, niin ei varmaan mitään muuta lähe. Pitääkö se teipata sekin? Eikö? Kiinni oli, voi sanoa. Mutta on ollut suora tällä kertaa. Kyllä tuo ei mitään muuta kuin pikku siivoaminen vain niin on. Tiivisteen poistolaikalla. Se oli aika jännittävän näköistä. No, siitäkin jännitysöltelmästä sitten selvittiin. Sitten loput oheissysteemit. Anteeksi pois. Juurikin ne. Kuka tän auton toi tänne tielle? Meillä jotain semmoista. Ja meillä on rokla ollut tää. Aikana. Älä voidaanko olla vähän ahtaammin täällä? Kummako sitä on joka paikassa? Oho! Mikä siinä nyt on? No mikä nyt? No niin. Teen nyt jotain. Heitään Pekka pingviini. Oota vähän, missä se pakka oli siinä on? Joo niin. Mikä? Toi... Kuuliako? Oho! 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 Pitäisikö ne merkitä? Missä se on? Tossa. Eiku. Ei sillä oikeastaan väliä. Niin kun ne menee vaan siihen suorittimeen suoraan. Suoratin ja jäähdytypää. Joo. Tääkö on öljytikku ollut? Meina. Mikä siinä nyt on, kun ei saa sitä kiinni? Tää laturin kiinnike pitää tehdä uusi. Vai pistää tai siihen muokkaan toi, niin. Ja onko siinä mitään muuta kuin hinkkaisi sen oikeeseen kulmaan? Eipä siinä oikein oo. Mihin se meni? Mulla taskus. Täällä talossa kyllä riittää, että kääntää selän, niin työkalu hukkuu. Toki, että siitä ei tarvitse syyttää kuin itteensä. No, ei kukaan haluttu, että ne pysyy. Mä ihan itse on ne laitteet. Kato, kun oli sitä pientä venttiilikopan vuotoa, niin ne pysyttää kiinni. No, tämä tästä auki ja sitten ennen kuin kellaria ottaa enempää, niin pitää edään pöö varmaankin.
Joo. Ei se lenkki ole. Varmaan kyllä auki. Tää on kyllä niin kaspiukas. Tuo avain menee rullalle. Onneksi ei ollut lasinen ikkuna. Sä teit tolle. Momenttiavaimella kaikki tästä lähti kiinni. Eikö kiinni? Onko se ihan nostaen pois? No. Tiivistö ihan ok. On ollut kyllä hyvä. Kyllä tää on kansi ihan hitustua. Joo. Mistä tuohon hiekkaa jo löytyi päällä? Sä kaadoit sen venttiilikopan tyhjäksi siihen. Kappas kefeli. Nokkara tässä. Kato. Vai näetkö sitä? Tästä se lukee sen nokkaanturin tiedon. Mm. Niin tämä oli pultilla kiinni tuolta läpitte. Sillä lailla, ettei nokka päässyt säätymään. Ja samalla oli hitsattu. Tämä oli se, missä oli se lukituspultti. Ei ollut kuin tämä. Oli tuollakin. No, nyt päässä... Eikö se oli tämä, näin kuin se tämän kautta tehtiin? Tämä on valve. Mikäs näköisiä avaimia siihen? Vitosen kuusi jopa, kui? Eikö onko kuton? Ei kai sitä, jättää sen paikalle, että on kopan. Niin sä sitä me... Niin, tosta nuo joo, ja juu, tuo juu, paikalle. Juu. Olisiko täällä mitään tarinaa kerrottavaa? Onko mitään hyvää tapahtumaa? Onko meillä mitään? Sen lisäksi, että ollaan hallinmarkki kerätty täyteen romua. Kaikkia tommosia neljällä pyörällä liikkuvia ihan romukuntoisia. Jumalainen punainen 320D tuli myytyä jo. Ei tarvitse enää soitella. Sitten me aloitettiin uusi harrastus oikein. Millainen? Ostettiin pleikkarit. Näin pääsi käymään. Tää pitääkö meidän tehdä pelivideo? Ehkä meidän ei pidä. Se on vähän sen näköistä toimintaa jo omastakin mielestä, että sitä ei kyllä tarvitse kuvata. Jätetään se niille oikeille ihmisille se homma. Kertokaa nyt vaikka, että mitä niistä romuista pitäisi tehdä, mitä tuohon hallin pihan on kerätty. Mitä niitä kaikkia oli? No mä toin sen yhden viime viikolla, toissa viikonloppuna, niin... Mikä ostettiin silloin, kun meillä oli semmoset kauden pienet päättäjäsjuhlat, niin ostettiin semmonen 2.2 Mersu. No siitä ei nyt tiedä oikein, mitä sille tekis. Siitä nyt vähän suli kytkintä ja kaikkea semmoista, kun tossa lautalla vähän leikittiin ja sitten nuo osti vielä siinä samalla, kun haettiin se 202, niin sieltä pihan perältä löytyi semmonen aika lailla niinku viimeisen päälle Nissan Sunny. On Nissan Sunny, et se menee Enduranceen. Koitetaan sillä talvi-Enduranceen sitten. Koitetaan käydä talvella sillä vähän Enduranceen ajamassa. Noin positiivinen asia löytyi siitä, kun käytiin sitä polkemassa tossa noin, niin vittu sehän kiertää niinku pieni eläin. Rajoitin uupuu valla, et se antaa kyllä pyöriä. Se pitää itse olla vähän. Sit mä näin, tohon oli ilmaantunut yksi toinen Mersukin. No joo. Siitä me... Mä kyllä tiedän mitä siitä pitää tehdä, niin. Mutta tota... Mä en tiedä kerrotaanko me sitä vielä mitä me sillä tehdään. No silläkin lähdetään opettelemaan jotain. Sillä opetellaan ihan jotain uutta. Sillä on ihan niinku suunnitelmat valmiit. Joo. Niin sillä on suunnitelmat valmiit, joo. Sillä opetellaan jotain uutta, mitä kukaan ei oo meistä kokeillut ainakaan vielä. Ja todennäköisesti romua tulee, mutta... Sitten. Joo. Joku siellä alkoi kans vähän sielläkin autossa koluuttamaan, kun mä kävin sitä kokeilemassa. Mutta se vähän taittuili eri malliin jo tuossa, oli laikkaa alusta, niin sieltä pyrki perä vierellä. No niin. Käännetäänkö oikein tohon vähän ja katsotaan? Ihan ok, että on ollut vähän tota niin... Ohkaa sata tuossa kakkosessa. Ei siitä ei viekkirenkaat on ollut kyllä. Ei kato, nää on uudet. Totta. Nää on ollut kyllä liekkirenkaat ollut kohdalla. Eiku mitkä täällä oli uudet? Pako. Niin, ne oli pakona ollut. Ei juuri nämä. Imunaula on isompi. Juu. Liekkirenkaat on ollut kohdallaan. Minkä takia nää kaksi pakonaulaa on eri värisiä? On siellä ollut vähän. Ei kiitä sitä. Tää on ihan ok. Liekkirenkaat on kyllä kaikki ollut kohdallaan, vaikka niitä kyllä pikkusen jännä siinä.
No kato, no kyllä se näköjään tuon verran menee lohkoon. Kato niin riippuu. Näkyykö ihan se yksi mikä niin oikein venymällä veny, josta vedettiin kiinni, se oli... Tämä. Ei, se oli imu puolella. Se oli imu puolella, joo. Tää ei kun ei olekaan. Paljonko niin saa heitä pöydällä ne pystyy. Pituusero on ton verran. No, noin. On se vähän siellä. Oi joo, ja sitten kun kattoo. No juu. Jonkun verran venähtänyt. Juu, ei sitä kauheesti olisi tarvinnut vääntää, niin se olisi mennyt poikki. Tiiä, mutta kun tää on... Mä väitän, että tää on ihan rautakaupan hyllystä perus. Niin on. Ja no ei tän isompaa katastrofia, ei muuta kuin pultit uusiksi. Pitääkö tää melkein kato sitten jo, koska se nyt lähtee johonkin laatikoihin ja se pitää viedä sitten johonkin. Sen saa oskupeet tehdä, koska se viedään johonkin, kun tuohon nyt kohta pitäisi yksi moottori taas levitellä johonkin päin hallia. Kasalla. Sitten olisi toi öljypohja. Se on 7. Meinasin jo yhdessä kohtaa möläyttää, että onneksi muuten katsottiin sen verran, että se on lohkos kiinni se nosti. Tai telling, että ei. Tiedätkö mitä tässä käy vielä semmonen juttu, että tää pökkää tohon puomiin? Ei, niin ei käy. Ei kun kyllä niin käy. Sitä katkaistaan sitten sitä mukaan. Ei viitti, nää on meidän laatikon puntteja. Mahtuu, tulee jo. Mihinkä sä vastustat? Otatko sen pois? Tee joku nopea ja näyttävä liike. Se on toi p***leen jenkatanko, mikä sinne on tuupattu, niin se täällä hairaa vastaan. No niin, nyt se tulis sitä, kun jos tulis painaa. Oi jumaa. Tämän takia täällä on öljy. On todiste siitä, ettei me ihan kaikkia kukkapuskan juureen kipata. Niin, mutta mihinkä se kippo siitä kipata? No! Mutta se laateri ei oo mikään. Ei kyllä, tästä on kato kaulat on hiottu alikokoon. Joo. Reilusti. Ehkä. Tai se on niinku se kova sen näköinen. Kaulat on kyllä niinku presiis. Ainoa missä on vähän jälkeä on ykkönen. Tai niinku tommosta jälkeä. Reunalla se kulunut sielläkin pitäisi olla, mutta tuo on kyllä kulunut hieman. Ei paha, ei paha. Ja sitten... Mitä ne näyttää? Ei ne ollenkaan huonon näköisiä. No eihän tällä ole edes ajettu tällä moottorilla. Ei sitä se olisi kulumisjälki, jotenkin pieniä naarmuja siellä. Niin, pieniä naarmuja noissa kaikissa oli, mutta periaatteessa menisi vielä niilläkin. Mutta ei sitä laakeria ole saa edes päärin, mutta en nimenomaan näe. Niin, se juuri. Täällä, ei täällä ole oikein muuta kuin näitä pieniä kulumisjälkiä, tommosia niinku pieniä naarmuja. Alkaako tulee sitten mäntiä? Uuno. Oli sieltä ZRP-veivit. DP-mäntä. Joo, niin pitikin olla. Oliko siellä kakkosessa oli se jälki? Pyörisihän renkaa tuoko? Juu. Juu, ei on niinku... No se on niin osunut keskelle mäntää, että se tuli tänne reunaan. Juu, sitten ei oo. Sitten olis mennyt kyllä männän rengasvälit ihan uuteen uskoon. Joo, ei. No en tiedä, olisiko tääkin vetoja vain ollut. Nää on kyllä niin hyvä. On näin. Ruvetaan mätkiin takaisin nippuun ja sanotaan, että se on presiis. 6 löytyi. Tasan oikee määrä. Kyllä, munkin lasku. 6 niitä sinne on laitettu ja 6 tuli pihalla. Kaikki löytyi. Onnistuu. Kaikki löytyi. Ei yhtäkään ollut hukas. Mä ajattelen, että kunhan niitä, jos niitä olisi sitä 8, niin... Se olisi vähän... Avoid mission. Sitten olisi kyllä pitänyt alkaa katsoa vähän työhönsä. Siihen kun pyritään, että tää pyörii tällä samalla lailla kuin tällä erään kasoilla. Tämä on momentis. Miksi täältä? Täältä on, onko se niinku tasapainon takia hiottu täältä? Varmaan. Ei se nytkään mihinkään törmääkään siihen. Ei. Mahtuuko tää siihen viereen? Mahtuu. Ota sieltä.
Tässä sinne. Päittäislaakeri toinen. Se olisi nyt purattu. Se olisi nyt siinä. Aika. Ei varmaan mennyt kyllä kauhean monta aikaa tähän. Ei tämmösen. Kyllä tommosen nyt kun ei ensimmäistä kertaa purkaista. Niin. Sitten kun on tämmönen niinku juuri tehty moottori, niin ei tuu ehkä niitä jumipultteja niin paljon. Mitäs sitten? Mitä kelloa? Aikaahan meillä on vaikka kuinka. Onko meillä välitunti? Ja sitten välitunnin jälkeen otetaan se mun uusi ostos tuolta tähän. Oho! Wow. BMW:n kutosmoottori. No jos me tää tehdään sillä, että mä vedän käteen tosta ensin. Kyllä toi ainakin kolmosen ja ykkösen venttiilit pitää hyvin, siellä on vettä ja jäätä. No joo. Joo, tästä halvalla löytyi moottori. Ja mulla on lastannut siitä tuon harmaan auton, mikä joskus on tuossa videollakin varmaan takana näkynyt, niin voidaan sitäkin joskus katsoa paremmalla aikaa. Niin sen moottori on tuo Vahosalman nyt kannenlaitossa. Ja mä halusin kovat nostajat sinne. Mua katsoa niistä vakiokupeista kovat vai. Ja sitten on vähän ongelma ollut kuppien kanssa. Sitä moottorista löytyy tosiaan tarkkaan 5 ehejää kuppia. Mä ostin Facebookista jotenkin kanssa sarjan niitä kuppia. Ja no sieltä kun saatiin sitten 15 ehejää, että 8 niitä vielä puuttuisi. Mä toivon, että olisi 8 kuppia, niin sitten tää on maksanut itse takaisin tää moottori. No. Löyty. Täällä on tämä tosiaan. Tästä näin. On tuosta kaveriksi. Tästä nyppäsin tuon tapin jo, että pääsin mittaamaan sen, niin tuonne pannaan kova naula tilalle ja sitten hiotaan se sopivaan mittaan ja saadaan välys sinne oikeaksi, että on nostaja kovana. No tämä näissä oli tärkeää, että lähtee ilmeisesti todella herkästi tuo pinta tuosta. Joo. Sen tulee pieni klovi ja se lähtee sitten heti kai menemään. Niin. Nää oli ihan priimat. Kyllä, että muuta kuin pussiin ja viedä sinne. Ja saadaan se onnistu muitakin varaosia tuosta moottorista. Niin. Onneksi näin, koska siitä munkin moottorista siellä oli puolet 12 millisellä tapilla ja ne 11 milliset tapit ne vähän hölkkää siellä, niin ne ei oikein pysy siellä paikallaan, kun alkaa hommat niinku rokata, niin se ei ole hyvä. Ei ole hyvä, kun se nostaja pääsee siihen poikittain, niin se saattaa olla venttiilikoneesta aika lailla joikelissa. Selvisi tämäkin homma vai ja päästään nyt jatkaa se kansiprojekti ja siinäkin saatu. Joo. Onko tämänkertainen video tässä? Mitä me seuraavaksi tehdään? Ei mitään. Että tää on vähän hiljaisella tässä, joo, mutta eiköhän ensi video voidaan keksitä vähän jotakin toisempaa sinne. Me pitää aina käydä vähän kurmoottamassa. Tehdäänkö jotakin toista moottoria? Ties sitten. Niin vai tehdäänkö sitä? Jaa tota. Niin sitä. En tiedä. Mutta päätetäänkö me tämä video? Päätetään tämä video. Pahvilaatikon etsintää. Mitä me etsitään pahvilaatikon? Tai joku muovikassi, mihin me saa noin nostajat. Sanokaa nyt jotain, joku heipottaa jotain vielä tähän näin. Niin. Koitetaan tässä jotakin tehdä. Koittakaa te katsella näitä videoita vaikka sitten siellä. Oliko Juhiksella vielä jotain? Ei, tuo oli hyvin ja tyhjentävästi sanottu. Mä tyydyn. Mä oon ainakin tyhjentänyt ihan itteni siihen kameralle jo, että nyt saa. Selvä. Ensi kertaa. Hei.